He's a legend. He's a legend of war. You know his name. He is Väinämöinen. Legenda. Mies. Aikojen takaa. Perkele! Halo! Seppä Ilmarinen tässä terve! No mitä Seppä Ilmarinen tietää? Kalevalan kantele on varastettu. Mitä helvettiä, mistä? Tuolta kotoa. Missä sä nyt olet? No olen täällä hiekkatiellä. Tule auttamaan minua. Ja tule sinne välittömästi! Perkele akku loppui kenkäpuolestani. Minä lähden etsimään Seppä Ilmarista nyt! Onko se jo Väinämöinen, joka tulee sieltä? Kuka sinä olet? Minä olen homo. Metsän homo. Älä koske minun, älä koske. Mene homo pois. Älä särje minua. Olen vain metsän homo. Olen metsien homo raahinen. Oletteko te se kuuluisa Seppä Ilmarinen? Etkö sinä usko? Voinko minä teitä hiveltää? Älkää nyt minua! Ilmarista et häiriä! Odota Hamkku, Väinämöinen tulee, niin sinusta tehdään ruokaa. Väinämöinen, tänne päin, tänne päin. Väinämöinen, tänne. Tule. Mitäs helvettiä täällä on tapahtunut? Oi, olisit tullut vähän aikaisemmin. Olisin säästänyt sullekin ruokaa. Mitä sä söit? Villisian? En kun tommosen joku maahinen, mikä liekkää ollut. No, mistä se kantele on? Ai niin, ton tuliaisää. Minä tulin tänne Kalevalahan laivalla. Siinä on Saarenmaata sulle. Anna se sittenkin mulle. Jaha. Ja, kerro mikä tää tilanne nyt on. Missä kantele on? Meidän pitäisi lähteä etsimään sen kantele, kun se on varastettu. Kenenkä meidän? No meidän. Ai, niin tietenkin meidän. Sinun ja minun. Kyllä aivan. Otahan tuosta vähän 1000 vuotta käynyt. Parta esti juomisen, mutta lähdetään nyt ehtimään se, mikä se oli, viulu. Kantele! Kyllä, mennään etsimään se. Kuulehan Seppä Ilmarinen, me tarvitsemme aseen, että pärjäämme saatanallisia Kalevan voimia vastaan. Helppo homma, minä taon sellaisen aseen hetkessä. No teepä se saatana. Oi tällaisen, käypikö tämä? Eli sehän on Magnum 44. Onko hyvä? Kyllä tällä yksi noita saatana aina taintuu. No niin, lähdetään kanteletta etsimään. Lähdetään noita pieksämään. Etätauko ollaan kävelty 42 metriä. Hyvä. Ainakin. Mulla on kova nälkä, maha kurnii. Kurnii, perkele kurnii. No lähdetään syömään tälle. Sieltä. Mitä ruokaa täällä on? Perkele! Sieniä! Ole hyvä ja syö. Ole hyviä. Minä sain tiedon, että se kantele saattaa se olla tuolla Pirun vuorella.
Haista sinä kuule jätkä paska! Sinäkin vaan ryyppäät siinä koko ajan. Paho viino on. Anna tälle se pullo. Et vie minun pulloa, äijä. Sekakäyttäjä, hei! Onko sienet ja viina hyvä yhdistelmä? On, mutta Ilmarista et hakkaa. Ota sinä sitten huikka, en minä parasta kaveria. Lähetähän nyt tänne. Miksi sinä Ilmahan ammuit? Minähän näin, että harhoja oli. Tämä on täynnä maahisia. Tuolla on yksi. Tuollahan toinen. Ootko sinä kolmas? En minä sinua pysty ampumaan. En minä ole mikään. No, otetaan rauhallisesti, hahan. Lähdetään sitä vuorta kohti. Mennähän. Kun pääsemme vuorelle, minä menen vierotukseen, haha. Mennään. Täällä on Niskavuoren emältäkin. Hyvä, häntä me voimme panna, jos haluamme, haha. Perkele. Helvetin Seppä Ilmarinen. Minulle myrkkysieniä syötit. Tämä on tuhosi sinun. Miksi sinä tuolla tavalla menit tekemään? Ammuit minua. Turpa kiinni, nyt tulee armonlaukaus. Missä on minun poikani? Missä on minun poikani? Poikani on kadonnut. Poika on jossain. Mitä? Voin kuulevani kanteleen äänen. Kalevalan kantele. Se on se sama, jonka se ämmä pölli. Nyt hän saa vastata teostaan minulle. Väinämöiselle! Kädet ylös noita! Perkele! Saatanan nihilisti noita! Perkeleen pihtari! Kantele tahi henki! Perkeleikö sana kuulu? Nyt lähti mummo perkele nerri! Ei kyllä tällä tee yhtään mitään. Nyt minä lähden kohti Pohjois-Napaa! Tämä oli Kalevalan tarina. Väinämöinen, mies ja legenda.